No niin. Oota, minä mietin vähän. Mikä tässä nyt meikä? Olen Ville Karjalainen, työnjohtaja. Työskentelen Kemijoen vesivoimalaitoksessa. Me olemme tällä hetkellä Vantaskosken vesivoimalaitoksella ja meidän työskentely tapahtuu täällä lapinläänissä Kemijoen vesivoimalaitoksella. Tällä hetkellä suoritetaan koneteknikon koulua ja oppisopimuksella työjohtajan erikoisammattitutkinto. Hakeudun tähän koulutuksen, koska minua kiinnosti uralla eteneminen, lisävastuun ottaminen ja itseni haastaminen. Aikaisemmin työskentelin koneasentajan tehtävissä tässä kunnossapitoryhmässä ja sen jälkeen oman kiinnostuksen myötä ja työnantajan tarpeen kautta niin lähdettiin tätä koulutusta sitten suunnittelemaan. Hei, minä olen Jenni Putaansuu, Kemijoki Oy:n aluepäällikkö aluet- ja yritysvastuuyksiköstä. Nyt me ollaan tässä Rovaniemellä ja itse työskentelen tässä Rovaniemen toimipisteellä. Minun vastuualueena on sitten Kitinen ja Tekojärvet ja Luirojoki, jotka on sitten niin kuin tuota pohjoista valuma-aluetta. Siinä on 7 voimalaitosta siinä minun alueella. Elikkä minun tehtävään kuvaan kuuluu aika keskeisesti ympäristöasiat. Me tehdään sekä velvoitetöitä että vapaaehtoisia ympäristöhoitotöitä ja sitten luonnon monimuotoisuuden eteen töitä ja perustetaan esimerkiksi luonnonsuojelualueita ja tehdään niihin semmoisia esikartoitusselvityksiä. Ne on aika keskeisessä roolissa. Mä olen suorittanut kone- ja metallialan perustutkinnon, jonka jälkeen työskentelin konepajalla muutaman vuoden ja sen jälkeen sitten lähdin tuonne komennustöihin, erilaisiin asennus- ja hitsaustöihin. Aikaisempaan työhön verrattuna tässäkin on reissaamista, mutta suurimmassa osaksi saa lähteä aamulla aina kotoa töihin ja tulla illalla kotiin. Onhan tämä vesivoima-ala semmoinen erikoisala, että täällä työskennellään vesivoimalaitoksen isojen teknillisten tuotantolaitteiden parissa. Tämä tehtäväkuva on ollut siitä tosi mukava, että tässä pääsee laaja-alaisesti tekemään kaikkea uutta ja uuden äärelle. Esimerkiksi silloin, kun tulin pari vuotta sitten tähän tehtävään, niin sitten tuli ajankohtaiseksi luoda yritykselle luonnon monimuotoisuusohjelma. Se on iso kokonaisuus ja se työ kesti vuoden ja nyt kun me ollaan saatu se luonnon monimuotoisuusohjelma, niin nyt me sitten täytäntöön pannaan niitä tärkeimpiä kohteita. Kyllä täällä tunnetaan semmoista ammattiylpeyttä, että työskennellään tässä pohjoisessa vesivoimassa ja ollaan omalta osaltamme tukemassa tätä Suomen energiantuotantoa. Mähän tykkään hyvin paljon liikkua luonnossa, kalastaa, metsästää. Tässä voimalaitosympäristössä luonto on hyvin lähellä, mikä tukee todella hyvin näitä minun harrastuksia. Minä vietän vapaa-aikaa sillä, että minä pääsen kotiin, niin minulla on Ounasvaara ihan kävelymatkan päässä tien toisella puolella. Aika paljon tulee sitten liikuttua vapaa-ajalla metsässä. Harrastan polkujuoksua ja sitten talvella hiihtelen. Kyllä minä myös keski-ikä lähestyy, niin harrastan sauvakävelyä. Minusta on tosi tärkeää, että se työ, mitä tekee, on merkityksellistä. Että sitä työtä ei tehdä vaan ihan vaan työn vuoksi, tekee jotakin, vaan että sillä luodaan jotakin palvelua tai hyvinvointia tai ympäristöarvoja. Ja että tekee semmoista työtä, mistä jää joku jälki. Tämä onhan meillä täällä semmoinen niin kuin aivan mahtava työyhteisö, mitä en ole tavannut missään muualla. Että on tullut semmoinen niin kuin tosi tiivis yhteisö. Todella hyvä yhteishenki on täällä semmoinen, että en ole missään toisessa työssä semmoista tavannut. Minun omassa tehtävänkuvassa niin työ ja vapaa-aika on tosi hyvin tasapainossa. Sitten jos on niitä tilanteita, että on iltatöitä paljon, niin sitten voi toisaalta sitten viettää vähän enempi joidenkin päivinä vapaa-aikaa. Että minun mielestä työ ja vapaa-aika on ollut tosi helppoa järjestää. Vesivoiman parissa työskentelyssä parasta on se, että pääsee haastamaan itseään jokapäiväisessä työskentelyssä, samalla kehittämään itseään ammattilaisena täällä Lapin luonnon keskellä mahtavissa maisemissa.